Se on toi lauta edessä. Se on mulle katos niin ylhäällä, että mun kädet väsyy. Sitä etten mä jaksa kuvata. En mä tiedä, tuleeko se tästä sen parempi. Kunhan ei mene niin hitaasti, että menee joku ylimmäisaika umpeen. Ei ollut oikein. Tää musa on hyvä. Ja nyt ylös. Se on jännä, kun tuolla on toi tämmönen kierros. Hirveästi tämmöstä ylimääräistä laukkaa. Ei niin paljon kuin eilen, mutta älä kiihdytä liikaa, älä kiihdytä liikaa. Kuppi hei. Ja nyt hei. Pohkeet. Pohkeet. Kuppi istu. Hienoa! Mä en saa sitä kuvaa, kun tuo video kohdassa. Ei se. Se saa tästä hyvin pysyä. Voi ei. Kikki sanoi jo eilen tosta, että onneksi nosti jalkoja siihen, kun se meni siihen hiikiin. Hei, Kuppi istuu. Ja nyt ylös. Hyvä. Oliko se viimeinen? Onko se vielä toimista? Hei, ne tiputtaa nyt pohkeet kiinni. Ei enää toista tiputtaa. Hyvä. Oliko se siinä? Ei vieläkään. Joo, vieläkin vissi, koska toi tullaan vielä viimeiseksi mun mielestä. Kädet tärisee niin mukavasti. Nyt Kikka pohkeet kiinni. Rauha. Nyt. Nyt se loppuu.